Radość. Yhtä aika. Kesää vielä jatkaa täällä. Hamera. Täällä on niin. Ne on aali pakasti suoraan. Voi. Tuo oikeesti poltaa mun lettiin. Se sanoo, että se on hyvä. Oikeesti. Toi oli ihan sika huono läppä. Se on kuitenkin tehty. Ääni, mutta on peräivoa. Vaikea mä oon rahaa yhtään kiinni. Siis, no en mä tiedä. Mikä voi olla. Tää on hyvä. Kiitos. Kiitos. Tai siis saavut ehkä paremmin sanota. Että tuot, kyllä syy. Kyllä syy. No mitä muuta voit sanoa oikein. Nää haurut. Eikä kuuntis oikeastaan persees ihan e***sti. Sit kuuntis reidet, sit kun veti oikein ylös. No kun säkin sillä kihelmöimään. En tiedä, kun siellä on ollut niinku 1000 kärpästä tai hyttystä sillä koko ajan meiningiä. Nyt vaan hiljaa tää hetki. Siihen tuli ihan OC lommu, mä lyön niin säkkinin pantiks. Kato eikä mitään. Älä astu nyt, kun mä näin tätä meininkin. Tos 7.7. Mä en tiedä paljon tästä näkyy. Eli 3. päivä aluillaan. Mulla on selkä tän hyttysiin. Jep, hyttysi löytyy. Paska reissu. Päivä kerralla. Käy. Versio. Joo, mutta... Mut tää tulee ikään. Tässä on varmaan minuutti aika. Mut tää tulee sit joo. Noni. Moi, tää on Ilmari Haklin, hei. Mä oon oikeesti aika huono sape. Mä yritän parhaan, jos mä pääsen tuon vastakaiden rannaan, mihin on noin 30 metriä matkaa. Ei oo. 25-30 metriä matkaa, kun mä tiputon veteen ja toivottavasti siinä on syvä. Ei mitään. Me kyykkyasennossa. Sit se on kato love and peace. Ei mennä niin hirveen syvälle. Moi! Ui rantaa! Anna mennä! Jaa, mä hyppäsin tommoseen, että sillä on tossa, siitä ei varmaan näy kauralla mitään, se on verran tumma ilta. Musta tuntuu siltä, että meissä ei selviä, että jos siinä onkin niin matolaa tai jotain. Näin voi pistää piippejä näihin meininkeihin väliin. Mut kuitenkin mä pääsin hyvin ihan oikeesti ihan rennosti pintoon ja pystyin rennosti kroolata. Ihan oikein heti ihan samalla kuin Mitch Buchanan pistää Baywatchis. Rauhaa ja hyvää iltaa ja toivottaa Ilmari. Baywatchis pisti parhaiten se Mitch Buchanan. Ketä pisti parhaiten? Se kaljupää. Moi. Se on 7.7.2006. Paskareissu 3. päivä alkaa. Alkaa. Eikä edes väsytä. Ei. Tää valehdellaan. Mut nyt on se hetki, että me jäädään nukkumaan. Tuo 7. perjantai.
Herätys. Olisiko aika herätä? Sä oot nukkunut puoli tuntia kaverin päin. Sä et tukenä. Ei kiinnosti, hei. Mä haluun nyt nukkua. Mun p*** ei oikeasti nyt.